Nyt ollaan taas Matiaksen kanssa täällä Laajavuoressa. Ja nyt tänä kertaa pelataan amatöörirataa täällä. Ja vasurilla. Ja meillä vasuri on hirveesti heitetty, niin saa nähdä nyt miten me pärjätään. Mut se vasuri on välillä hyvä reena, niin otetaan tähän nyt tämmönen pikku reenisessio. Katsotaan kumpi voittaa. Meillä on tosiaan, onks tää nyt 9 väylää voimassa? Oh. 9 väylää, joo. Ja niinku pituukset näkyy, niin ei oo mitään ihan hirveen pitkiä. Pari ihan haastavaa. Juu. Mikäs sun mielestä tämmönen hyvä tulos tää vasurilla? Kyllä näitä ihan nyt tulos tavoittelemaan nollia. Niin miinuksille jos pääsee, niin se on kyllä tosi kova. Niin. Paarinkin on tyytyväinen. Joo. Lähetään kokeilemaan. Mä lähden gatekeeperille. Tuosta mitään. Tästä ei kyllä seuraa mitään. Eipä. Joo. Onko se putilla? On se pitkillä putilla. Joo, vähän meni puun taakse. Vähän jää matalaksi. Ei ihan riitti. Ja tosta noin meikelle pörö. Ja Matias ottaa paari. Katko väylä, 41 metriä. Mä en oo kyllä... Se on vähän siinä ensin, ettei kestää mitään. Mä heitän tällä kunnolla. Noin. On kyllä aika hyvä. Vähän pitkä. Se voi olla aika paljonkin pitkä. Miten Matias vastaa tähän? Mutta eikö toi ole ihan hyvä? Oikein. Toi on aika lähellä. No ei, se on sinne kymppiin vietty. Ai jää. Ai jäi. Jäi pörö taas haaveeksi. Laurilla nyt jäi. No se oli hyvä yritys. Putaaminen on tässä kaikista vaikeinta. Vai heittämis on ihan ok. Tässä on vielä paineputti. Niin, tää on ihan testeri vielä. Varma. Mun Bogi ja Matiaksen paarin jälkeen. Eli me ollaan nollissa molemmat. Matiaksella honorista pääsee aloittaa. Korjan tuolla. Pana. Kyllä! Hienoa! Terve! Millä lähetään? Lähdään gladiaattorilla. Tää on vähän alivakas. Dista se pannu kotiin, että se on vähän heikko hänniä. Lähdetään kokeilemaan. No niin, se flippasi vähän. No jotain semmoista. Tiukka tilanne. Mä oon tuolla 5 metrissä ja Laurilla on vielä vähän matkaa korille. Mä oon mihin tästä tykkäsin, mutta nyt se olisi hyvä jäädä siihen nostolle. Jännä tilanne. Ei kyllä ihan hirveen nostolle. Joo. Melkein. Mä oon kyllä aika huono kuvaamaan, kun se kamera ja miestä sama ruutuun mahtumaan samaan aikaan. Paine 4,5 metriä. Ihan hirveet.
Kyllä. Varma paari. Siinä on Matiasilla birdie-botti ja samalla reitti johtoasema. Oi. Sama jatkuu. Matias pelaa varmaan paari peliä. Kutosväylällä ja viivällä jälkeen ollaan tasoissa. Tää on ihan nyt tuloksessa. Matiaksella honorit. Kyllä tasasta on. Jännitys pysyy loppuun asti. Ai. Hyvä kulma, huono linja. Näinkä luottuu aika luuma. Tää keskittyy siellä, se nokka alhaalla eikä tonne ylös, sit se ei mene mihin. Älä oppi. Noniin. Se on ihan täykkä. Tää on kyllä tosi kova, jos paari vielä nappaa. Jää vähän puttia pakolla. Juu. Siinä on tuohon kallio etureuna jossain, niin se olisi aika hyvä. Vähän antsaa. Oi. Siinä on vielä semmonen 8 metriä. Vähän jäi testi. Kori on tuolla. Siinä on linja. Antsa flexi. Jäi flexi kotiin. Kiekko on puskassa. Tää on huonompi paikka kuin se äsken. Kori on tuossa. Johan katsoa täällä. Tullaan esittelemään linjat. Juu. Upsi paikka. Niin. Siellä on. Antsapommi tuli. Taivaalla on tilaa. Vitsi mä edän pitkäksi. Se on jää siellä päällä, mut meni pitkäksi. Siinä varmaan 8-9 putti. Juu. Kallion päälle olevan kori. Ei oo helppo paikka. Siellä on hieno vuorilampi. Ja mäkihyppy. Tai joku tempputorni. Tuplaa kortti. Mulla olisi nyt paikka ottaa yksi stroke jostain tosta. Siellä vähän näkyy ehkä. Jos Matias laittaa tän, niin se on 2 strokea saman tien. Rolla. Ei rollannu. Se on yksi stroke. Ei saakin. Se vähän feidys. Hyvin pomppasit eteen siihen. Ei se mitään. Päätään teukan nimmarilla olevalla Explorerilla. On hyvä. Vähän pitkä. Otan korja vielä kuvia. Melkein. Ei se huono. Kori on tossa ja kiekko on tuolla. Aika hyvä safety oli. Mä oon sitten täällä.
jääpä siihen. Kiitos. Kyllä. Aika hyvä asiakäytä. Ei tarvitse. Ennen viimeistä väylää, niin Matias johtaa mua yhdelle. Ole meidän tuloksista. Niin, mä oon kaksi päälle ja Matias on yksi päälle. Lähdetään hakemaan vikalle birdie ja tasoitusta. 53 metriä, vähän alamäkeä, tossa tonne gappi. Siihen kun saa osumaan ja sitten hyvä fade, niin se on siellä. Menee pidemmälle. Vähän jäi löysäksi ja puuhun kolahtaa. Doors open. Nyt pitäis osua. Mitäs mun heistä on driverilla tällä vasemmalla? Ei mihinkään. Nyt pitää painaa pönttöä. Muu ei auta. Auttaa. No hyvä. Tällä listamassa. On pakko yrittää. Vasemmalta puitten välistä, kyllä. Taskaa ei enää korjaa ollenkaan. Mutta. Tarpeeksi matalla. No ei kyllä mennyt se, mutta sitten kyllä mennyt. Ringissä varmaan. Noin kymppiä taas. Tiedätkö, riittäisi tästä vaan leijappia naulaa arkkuun? Eipä, kyllä me raataan. Aika hyvin jäi. Nyt pitää vaan laittaa sisään. No sulla on kaksi yritystä. Mä laitan tästä, niin voitteen saa yhtään. Toimiks tää? Joo. Se oli ihan hyvä. Se oli kyllä aika nolo. No se oli semmonen perus tän kierroksen putti. Kierros pelattu ja Matias otti pidemmän korreen ja voitti nyt loppujen lopuksi yhdellä heitolla. Vuorilampi champion. Kyllä. Kiitos, katsoitte ja nähdään taas ensi kerralla.